Olkaa hyvä. On paljon onnea. Haluut sä turpaas? Mitkäs noi on? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset okulaarit. Ja katso nyt. Musta mies! Sanella yllätti. Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! No kyllä se aurinko paistaa. Saakin. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No mun pitää kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten? Mä maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä taskapääristä. Kyllä tällainen paskatukko nostaa tunnelman kattoon se. No paljon sinä sitä on? 30 euroa. Kokenut. Suoni kohjut. Ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. Seksi Seppo. Oli pelkkää moukan tuuria. Hei tyttö, ottaisit sä kahvia? Seksi Seppo. Ole hyvä, minä tarjoan. Jaa, kiitosta vaan. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa petihommat peli. No harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet mitä hattutemppuja tekee. Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Mersin tossa mennä homon kanssa naimisiin. Hei, otetaan. Mitä helvetti? 5 eurolla. Mä rakastan sua. Ja vielä pesäpallo mailalla. Kuules tyttö. Koska on seuraava? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että parempi lopettaa, kun on voitolla. Minkä ihmeen takia? Tuletko sinä minulle vaimoksi? Saisit sinäkin osas. No eihän sitä kukaan tuolta takahuoneesta huomais. Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonne. Ei muuta kuin lapsien teko. Niin. Haluut sä turpaas? Ja vielä pesäpallo mailalla. Tekopyhä paska. Nopsan, joka ei koskaan laukkaile. Niin kukaan ei ole oikeeta, mä sinne sängyssä. Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Te olette aivan paskattavaa. Ja te olette hieman humalassa. Aivan. Me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. Tuu nyt peremmälle. Mitä helvetti? Joo. Seuraavalla kerralla kyllä voisi tulla selvintää. Tänne. Haluut sä turpaas? Nyt onkin pikku. Hei, lata, nyt noin! No, mitä mä sanon. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Tei aamulla on niin paha kohmelu. Siinä on sulle toi heppa. Ihaha, evo herra, mudra. Tie on pitkä.